Kuvitellaan, että meillä on yksi ainoa atomi ja tarkoitus on määrittää sen lämpötila. Ei onnistu, tai no, lämpötila periaatteessa voisi olla -273,15 celsiusastetta, eli absoluuttinen nollatila, jolloin kaikki on paikallaan, mutta se ei ole oikein hyvä vastaus. Nimittäin lämpötila on fysikaalinen makroskooppinen suure, eli se voidaan määrittää ainoastaan joukolle atomeita, ei ainoastaan yhdelle. Ja kun meillä on joukko näitä atomeita, niin silloin lämpötila on näiden keskimääräinen liike-energia. Ja tästä tulevat oikeastaan aineen olomuodot. Kiinteässä lämpötila on niin matala, että atomit ovat kiltisti paikoillaan, kun taas nesteessä ne pääsevät liikkumaan vapaammin ja kaasussa ne sinkoilevat jopa aivan omille teilleen. Ja sitten kun ollaan aivan korkeissa lämpötiloissa eli plasmassa, niin silloin jopa atomien ympärillä olevat elektronit ottavat ritolat. Ja hyvin kylmässä, lähellä absoluuttista nollapistettä, siellä atomit muuttuvat kummalliseksi Bose-Einsteinin kondensaatiksi, jolloin ne käyttäytyvät aivan kuin ne olisivat yksi ainoa atomi. Yksi ainoa atomi. Itse asiassa, siis jos meillä on yksi ainoa atomi tai monta atomia, ne käyttäytyvät erittäin kylmässä vähän samaan tapaan. Tätä täytyykin miettiä.